Kiitos Isä Herra Jeesuksen nimessä, että me saadaan olla tässä yhdessä koolla. Ja kiitos Isä oikein Herra Jeesuksen nimessä, että me saadaan ylistää ja kiittää Isä Herra Jeesuksen nimessä Jeesus sinua. Ja me saadaan ylistää ja kiittää siitä, että Herra Jeesus jätti kirkkauden valtakunnan, Jumalan valtakunnan. Hän tuli kuoleman kirouksen maailmaan rakkaudesta ihmislapsiin. Hän jätti täydellisen rakkauden valtakunnan. Hän tuli kirouksen kuoleman maahan niin, että häntä syljettiin, häntä häväistiin, häntä ei mitään pidetty. Ja hän on isänsä kanssa luonut tämän koko maailman. Ja hän tuli Jumalan karitsaksi, syntiuhriksi, joka poisottaa synnin. Me saadaan oikein ylistää ja kiittää tätä ihmeellistä armoa Jeesuksen verta, että Jeesus kärsi meidän edestämme ja hän kuoli meidän edestämme. Hän vuodatti tuon kalliin ihmeellisen sovintoveren, hänen verensä meidän syntiemme tähden. Isä, anna oikein Jeesuksen nimessä meidän ymmärtää se, että evankeliumi ja Jeesuksen veri, niin se ei kuulu pelkästään pelastuksen evankeliumia jumalattomille, vaan se kuuluu myös meille uskoville muistutukseksi siitä, että Jeesuksen veren tähden me ollaan uskossa. Ja Jeesuksen veri on se todellinen rakennusaine, joka kannattaa, jonka kautta kaikki usko kestää ja pysyy kasassa. Isä, anna meille oikein ymmärtää tämä ja nähdä semmoinen Jumalan maailmasta hengen ilmestys totuudessa Jeesuksen verestä. Ja että me saataisiin ylistää ja kiittää joka päivä Jeesuksen verestä ja pelastuksesta ja Jumalan ihmeellisestä rakkaudesta. Ja armahda meitä, kun me tutkimme sinun sanasi. Niin Isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, että avaa meille pyhässä hengessä näköalat sinun sanasi totuutta kohti. Auta meitä, Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Anna kaikki arjen huolet ja askareet väistyä hetkiseksi, niin että me voimme keskittyä katselemaan sinun sanaasi, niin että sä voit pyhässä hengessä sydämeltä sydämelle puhua sitä, mitä itse kukin tarvitsee. Ja Isä, mä pyydän Herra Jeesuksen nimessä, että armahda minua ja auta minua, niin että mä osaisin ja voisin jotakin sanoa edes vähimmässä määrin, mitä haluat puhua tämän ihmeellisen asian kautta, mitä tutkimme ja katselemme, niin armahda ja auta, koska kukaan meistä ei voi mitään ottaa taivaasta, ellei taivaasta anneta. Meillä ei ole mitään omia ansioita eikä kannuksia, ja vaikka me oltaisiin palveltu kuinka pitkään, niin meillä ei ole silti mitään. Ja me ei voida mitään tehdä, ellei Jumala vaikuta tahtomista ja tekemistä. Niin armahda ja auta meitä nyt. Auta Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Mä oikein pyydän sitä ja mä koen sitä, että kuinka Jumalan henki haluaa viedä meidät sille paikalle, että me olemme Herran edessä, pyydämme, että Herra armahda, auta. Anna meille kuulevat korvat, anna meille näkevä sydän ja anna meille näkevät silmät ja anna meille rakastava sydän. Isä, joka rakastaa Jumalaa totuudessa, lähimmäisiä, sisaria, veljiä ja maailman ihmisiä, olkoon ne millaisia tahansa, niin että me voitaisiin kumminkin totuudessa heitäkin rakastaa. Kiitos, Isä. Armahda ja auta, Isä. Mä oikein pyydän sitä, että armahda ja auta. Me tarvitaan sinun armoasi, sinun apuasi tässä pimenevässä ajassa. Ilman sinua me emme ole mitään. Armahda ja auta, Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Aamen. Okei. Katsotaan. Elikkä te olette kaikki sydämellisesti tervetulleet tietenkin tähän, ja Herra Jeesus haluaa siunata ja vahvistaa sua uskossa. Ja jos on joku sellainen, joka ei ole Herran Jeesuksen oma, niin Jeesus tarjoaa aina pelastusta. Hän tarjoaa pelastuksen sanomaa ja hän johdattelee ihmisiä evankeliumin äärelle. Mutta ennen kuin lähden varsinaisesti puhumaan, niin tämän opetusaihe tänä päivänä on, että onko kaikkivaltias Jumala sinun kulta-aarteesi? Elikkä onko kaikkivaltias Jumala meidän kulta-aarre, jotka rakastamme Herraa totuudessa? Ja se tuli sydämelle voimakkaasti. Ja mä vähän kerron taustaa, niin lähdetään sitten katsoa Raamattua ja katsotaan tämä kuva tässä ja katsotaan lyhkäinen videoklippi ja lähdetään sitten katsoa Raamatusta lisää tästä. Mutta mä kerron ihan taustaa, mä kerron tuossa äsken vähän, mutta mä kerron vielä niin kuin vähän tarkemmin sitä. Eli oltiin vaimoni kanssa tässä viikonloppuna, se oli
Se oli viime viikon loppuna, oli lauantaina. Me oltiin pyöräilemässä ja ajelemassa, tykätään pyöräillä yhdessä. Käytiin pyörällä ajelemassa ja mentiin sitten siellä meidän paikkakunnalla Virtaan kartanon padolle, jossa mä käyn paljon kuvaamassa ja käyn katsomassa. Se on upea, kaunis paikka. Siellä näkee sitä Jumalan kaunista luontoa ja luomakuntaa. Vaikka se on synnin alla, niin se on todella kaunis, niin kuin tästäkin näkee. Ja sitten kun mä menin tänne Virtaan kartanon padolle, niin täällä sitten on tämmöinen kävelykulku ja täältä kierretään. Ja täältä on aika hankala sitten hypätä tonne koskee puoliksi ja kävellä tuolla kivillä, kun ne on semmosia liukkaita. Mut sit kun tulee tänne päin, niin kuin tuosta kuvasta, niin siellä on enemmän semmosia kiviä ja siellä on vähän kuivaa, että pystyy kävellä. Ja tosissaan mä en ollut koskaan käynyt täällä tällä tavalla aikaisemmin, tai jos on käynyt, niin silloin ei aurinko paistanut. Ja mä olin selin, kun mä pompin siellä. Ja sitten kun mä käännyin katsomaan, niin se oli ihmeellistä. Ikään kuin kultainen vesi juoksee alas kauniisti siitä. Ja mä ihmettelin sitä näkyä ja otin puhelimen ja kävin sitten sitä kuvaamaan. Ja sitten otin kuvia ja sitten pari päivää sen jälkeen menin uudestaan ottaa sitten videokuvaa. Silloin kun otin videokuvaa, niin se oli vähän varjoisampi päivä, aurinko paistoi, mutta sain silti aika kivaa kuvaa. Ja sitten kun mä kattelin sitä ekan kerran, niin se oli niin jotenkin, tää on luonnollinen ilmiö, tässä ei ole mitään yliluonnollista itsessään, tää on luonnollinen ilmiö. Aurinko tietystä kohdasta paistaa tätä veteä ja väriää sen tämmöiseksi kullankeltaiseksi, niin kuin kultaiseksi vedeksi. Koska täällä ei ole mitään patorakenteessa esteitä, niin se pääsee värjäämään se aurinko ja se juoksee siinä. Mutta kun mä katoin sitä ja käännyin katsomaan, niin se jotenkin sellainen, niin kun, se oli hengellinen kokemus mulle, semmoinen Jumalan puhuttelu. Ja se on ollut sitä sen jälkeen, päiviä sen jälkeen Herra on puhunut tästä. Ja nyt me voidaan vähän katsoa tätä kuvaa ja sitten katsotaan Jumalan sanasta. Niin näettekö tästä? Täällä ei ole mitään, tiedätkö, niin kuin patorakenteita, esteitä sille auringon valolla. Se auringon valo pääsee läpäisemään tämän veden. Ja se vesi värjäytyy kultaiseksi vedeksi, kultavärillä, ja se pääsee juoksemaan tänne. Ja nämä, mä tutkin tätä siellä sitten, kun mä olin paikan päällä, niin nämä patorakenteet täällä, ne on tiiviisti kiinni sillä tavalla, että aurinko ei pääse paistamaan sinne. Ja sen takia se luonnollisen värisenä tippuu sieltä alas. Ja mä itse koen, tutkikaa, kootelkaa sitä, että Herra puhuu mulle tosi voimakkaasti siitä hengellisesti, että tämän voi nähdä hengellisesti. Meidän ei kaikkia asioita tässä maailmassa tietenkään voida hengellistää, mutta mä koen, että tämän voi. Ja nyt kuuntele, tutki, katsele. Elikkä sä näet, että tämä kuvaa niin kuin maailmaa. Että tämä on Jumalan pelastamat ihmiset. Ja tämä on kapea ja kaitatie, niin kuin Raamattu sanoi, että ahdas se portti. Ja kapea kaitatie on se. Se on sen takia kapea, kun synti ei pääse sinne. Ja me uskovina usein ajatellaan, että se on kauhean kapea tie. Se on syntiin nähden kapea, mutta se on valtavan avara laaja. Sitten kun sä pääset Jumalan valtakuntaan niihin hengellisiin aarteihin, niin se on laaja siellä. Se on valtavan laaja ja rikas. Se on vain syntiin nähden kapea. Ja sitten sä näet, että tää on paljon alempana. Ja sitten kun täällä ei ole mitään esteitä, jotka estää sitä aurinkoa, eli Jumalan evankeliumi, Jumalan rakkautta, kun ei ole esteitä, sydän kun on auki, niin kuin tässä on auki, niin ihminen voi pelastua, vastaanottaa Herran Jeesuksen elämäänsä. Ja sitten sä näet, että se Jumalan rakkaus, kun se vaikuttaa, niin ihminen alentuu, se nöyryttyy, se alentaa itsensä. Haluaa alentaa itsensä ja haluaa tulla nöyreksi, pieneksi ihmiseksi, eikä enää luota itseensä, eikä kerskaa itsestään, eikä pidä itsestään sellaista suurta meteliä, että hän on erikoinen, ihmeellinen, vaan että hän näkee Jumalan suuruuden ja ihmisen pienuuden. Ja tässä me näemme sen. Ja sitten täällä, kun on esteitä, se aurinko ei pääse paistamaan, se Jumalan rakkaus ja totuus ei pääse, niin se ei pysty muuttamaan tätä vettä. Kun siellä on kiinteät rakenteet, sulut niin, että sinne ei päässä. Mutta täällä kun ollaan auki, sydän on auki, niin Jumalan armon, rakkaus ja totuus pääsee muuttamaan ihmisen. Ja niin kuin auringon säteet muuttaa tämän kullan väriseksi, ja tässä on taas luonnollinen, niin usko Herraa Jeesukseen pukee meille kultapuvun.
Ja me katselemme vielä tänään Raamatusta sitä, että Herrassa Jeesuksessa sä saat kultapuun. Ja sitten vähän katsotaan, mitä se tarkoittaa. Mutta tämä oli niin vaikuttava niin kuin kokemus, kun mä katsoin tätä omilla luonnollisilla silmillä. Herra alkoi niin kuin puhumaan, että se on todella niin kuin erikoista. Että me näemme tässä kapea kaitatie ja täällä se menee alempana ja täällä ylempänä. Ja sitten tämä juoksee silleen valtoimena. Ja tässä tämä putoaa kauniisti, nätisti, hyvin rauhallisesti. Jeesus antaa meille rauhan meidän sydämeemme. Tämä oli erikoinen niin kuin kokemus, että luonnossa voi tällaisen niin kuin kokea. Ja mitenkä se niin kuin sopii Jumalan sanaa ja Jumalan sanan totuuteen. Että sitä ei tarvitse niin kuin keksimällä keksiä, kun välillä meillä uskovilla voi olla semmoinen vika, että me aletaan keksimällä keksiä kaikki asiat ja yritetään kehitellä asioita, mitkä ei sitten välttämättä aina pidä paikkansa. Mutta tässä on mun mielestä todella mielenkiintoisesti nähdään tämä asia, että me voidaan se näin katsoa ja nähdä. Ja mä laitan ihan lyhkäisesti, laitetaan pikkusen siihen ääntä. Mä laitan pikkusesti tähän ja lyhkäisesti. Auringon valo muuttaa veden kultaiseksi. Virtaan kartanon pato sysmän, tainion virta. Ja tämä on semmoinen minuutin pätkä, niin te näette. Otetaan pikkusen siitä ääntä pois, että voi kommentoida. Tässä se on se luonnollinen väri. Tämä oli varjosa päivä, mutta silti se noin kauniisti putoaa kirkkaan keltaisena kullan värisenä. Sitten siellä on elämän myrskyt ja tyrskyt velloo sinne tänne, mutta Kristuksessa, Jeesuksessa, kun avaat sydämen, niin sä saat rauhallisesti, kauniisti mennä, niin kuin tämä vesi virtaa kauniisti tuossa. Ja täällä maailman ihmiset pauhaa ja menee sinne tänne. Tässä mä liikun ja kävelen kamera kädessä. Ja tuossa piti olla varovainen, kun oli tosi liukkaat ja välillä oli tuolla jalatkin vedessä. Hain sitä eri kuvakulmista. Se oli todella vaikuttava kokemus, kun siihen tuli semmoinen Jumalan antama hetki. Tämä ei tosissaan pitkään kestä. Mä laitoin muutaman videoklipin siihen, niin sitä vähän näkee sitä, minkälainen se on. Tuolla oli niitä kiviä, sit, mistä pystyi paremmin katsomaan ja kuvaamaan sitä. Mutta tehdään silleen, että lähdetään nyt katsoa Jumalan sanasta. Mä saan nämä pois tuosta niin aikaisemmin. Nyt se lähtee. Okei. Okay. Kiitos Herralle. Ja sinulle sisar tai veli, joka rukoilit, että saadaan tämä lähtemään. Me uskotaan ja luotetaan Jumalan rukoukseen ja Jumalan voimaa. Elikkä päivän aihe, onko kaikkivaltias Jumala sinun kulta-aarteesi? Ja me nähtiin vähän sitä kuvaa ja videota, mistä tämä koko ajatus, opetusaihe lähti sydämelle. Ja tässä on vielä siitä niin kuin kuva, samaa kuvaa. Ja nyt Johanneksen evankeliumi 7. luku, niin Jeesus sanoo, joka uskoo minuun, eli Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virrat. Mutta sen hän sanoi hengestä, joka niiden piti saaman, jotka uskovat häneen, eli Jeesukseen. Sillä henki ei ollut vielä tullut, koska Jeesus ei vielä ollut kirkastettu. Ja kun Raamattu sanoo ja Herra Jeesus puhuu juoksevasta elävän veden virrasta, niin hän puhuu virtaavasta vedestä. Vanhaa kieltä on tämä elävän veden virta. Siinä on kyllä vinkkinä tuo juokseva elävän veden virrat. Eli se tarkoittaa virtaavaa vettä. Ja kun Jeesus pelastaa meidät, kun me tunnustamme syntimme, ja Pyhä Henki saa tehdä meidät syntiseksi, me näemme meidän syntimme, ja me ymmärrämme, että me olemme matkalla kadotukseen, mutta Jeesus armossaan armahtaa antaa meidän syntimme anteeksi. Niin sitten, kun hän tulee uudessa syntymisessä asumaan meidän sydämeemme, niin tapahtuu sillä tavalla, että kun me uskomme Herraa Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo, niin kuin elävä vesi, niin kuin virtava vesi, se juoksee raikkaana, tuorana menee eteenpäin, niin samalla tavalla usko ja Jumalan voima, Pyhä Henki, Jumalan sanan totuus alkaa muuttaa meitä. Ja se vie meitä koko ajan eteenpäin, syvempään Jumalan tuntemiseen. Usko on koko ajan liikettä,
syvempään Jumalan tuntemiseen. Joskus tietysti me voi olla sellaisia aikoja, vaiheita, kausia, että tuntuu, että sinne eteenpäin ei pääse, mutta usein sitten siellä voi olla meidän sydämessä jotakin esteitä, asioita, jotka pitää laittaa pois, ja sitten taas mennään niin kuin eteenpäin. Mutta usko ei ole koskaan sellaista, että me uskossa menisimme poispäin Jeesuksesta, ja että maailma valtaisi koko ajan maailman asiat ja synti valtaisi meidän elämämme. Se ei ole raamatullista uskoa. Raamaton usko menee koko ajan eteenpäin Jumalan tahtoa, Jumalan totuutta kohti. Ja Jeesus sanoo näin, että tämä on niin kuin alkutekstin mukainen järjestys, kun siellä on erilaisissa käännöksissä eri tavallakin, mutta joka uskoo Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo, niin silloin se elävän veden virrat, ne virtaa eteenpäin, eli Pyhä Henki toimii. Ja me voimme tästä nähdä, että kun Jumalan Pyhä Henki toimii, niin se toimii Raamatun sanan mukaan. Ja Raamattu näyttää, miten Pyhä Henki toimii. Eli me pystymme koko ajan uskossa näkemään sen, että jos joku henki toimii, jos se toimii niin kuin Raamattu sanoo, se on Pyhästä Hengestä. Se on Jumalan henki. Mutta jos ei se toimi sillä tavalla, niin kuin Raamattu opettaa sanoa, niin silloin se on se toinen paha henki. Tai sitten se voi olla myös meidän sielullisuutta, joka on sitten myös liitossa sielunvihollisen kanssa. Mutta on tosi tärkeää niin kuin ymmärtää se, että jos me uskomme Jeesukseen, niin Jeesus auttaa ja vaikuttaa tahtomista ja tekemistä niin, että me pääsemme uskossa eteenpäin. Ja jos on joku este uskon elämässä, niin se este ei ole koskaan Jumalassa, vaan se on meidän sydämessämme. Ja Jumala haluaa hyvin tarkasti näyttää sen esteen itse kullekin siinä vaiheessa, missä hän on. Jos täällä on tänä päivänä joku, joka kokee, että hän ei pääse uskossa eteenpäin, niin Jeesus haluaa sua vapauttaa sanansa totuuden kautta, Pyhän Hengen kautta, ja hän haluaa osoittaa ja näyttää rakkaudessaan sulle lempeästi, että tässä on este. Tämä kun me poistetaan, niin sitten mennään taas eteenpäin. Näin Herra Jeesus tekee meille kaikille, ja nyt haluan sanoa sen, että kukaan meistä ole sellainen uskova, joka koko aika menee eteenpäin ilman mitään niin kuin karstaa ja matkapölyä. Sellaista uskovaa ei ole. Jos te näette sellaisen uskovan, joka sanoo näin, niin hän valehtelee, eikä hän ole todellisessa rehellisessä uskossa. Elikkä sun ei tarvi kokea sitä, mä en tiedä miksi koen, että pitää sanoa, mutta sun ei tarvi kokea sitä, että sä oot muita huonompi. Koska me ollaan kaikki samassa veneessä. Me ollaan kaikki epätäydellisiä, me ollaan kaikki vajavaisia. On vain yksi täydellinen Jumala. Ja sen takia sä et ole muita huonompi. Toinen kipuilee, kamppailee toisella alueella kuin sinä. Ja sun ei tarvi kantaa sellaista väärää, huonoa omatuntoa siitä, että sä oot muita huonompi. Sä oot samassa veneessä, sä oot yhtä rakas Jeesukselle kuin se sun sisar ja veli. Ja hän rakastaa sua, hän haluaa auttaa sua niin, että sä saat elävän veden virtojen lailla uskossa kasvaa mennä eteenpäin. Herra Jeesus haluaa sen tehdä ja hän sen tekee, kun me sydämemme aukaisemme hänelle. Ja sitten on Job 22, kun palaajat kaikkivaltian tykö. Tämä oli niin kuin annettu vanhan liiton puolella opetus Israelin kansalle, mutta me ymmärretään myös, että tämä sopii hengellisesti uuden liiton aikaa ja myös meille tämä opetus. Eli kun palajat kaikkivaltian tykö, niin tulet rakennetuksi, jos karkoitat vääryyden majastasi kauas. Ja nyt kun me katsotaan Jumalan armoa ja Jumalan rakkautta, niin meillä on usein Jumalan armosta ja rakkaudesta vähän sellainen väärä kuva, että Jumalan armo ja rakkaus on semmoinen automaatti. Että se toimii automaattisesti sun elämässä, kun sä oot uskossa. Se ei sillä tavalla toimi automaattisesti. Tässä on jossana. Jos karkoitat vääryyden majastasi kauas. Eli jos me haluamme hyljätä synnin ja synnin vääryyden ja kaiken, mitä synti tuottaa meidän sydämessämme, jos me haluamme sen laittaa pois meidän sydämestämme, niin silloin Jumala rakentaa ja auttaa meitä kasvamaan uskossa eteenpäin. Eli Jumalan armo ja rakkaus ei ole sillä tavalla automaatti, että sä voit elää mitenkä tahansa ja Jumala väkevästi siunaa tuloisen elämää. Niin Jumala ei tee, koska Jumala olisi epäoikeudenmukainen, jos hän siunaisi syntiä ja vääryyttä. Silloin hän sallisi kaiken vääryyden täällä, mitä ihmiset tekee. Silloin ei ole enää kysymys rakkaudesta.
Mutta Jumala on armahtava ja rakastava, ja sen takia hän haluaa auttaa meitä, että me karkoitamme kaiken synnin vääryyden pois meidän sydämestämme. Ja sitten tässä Raamattu sanoo, että jos viskaat kulta-aarteesi tomuun ja Oofirin kullan joen kivien joukkoon. Eli jos tämän maailman kulta-aarteet ja se, mitä tämän maailman ihmiset jahtaa, himoitsee ahneudessaan ja haluaa synnin vääryydessään, niin jos se ei ole meidän kulta-aarteemme, tämän maailman kulta-aarteet, mutta jos Jeesus, jos kaikkivaltias Jumala, jos Herra Jeesus tulee sinun kulta-aarteeksesi, silloin on iloisi oleva kaikkivaltiassa ja sinä nostat kasvosi Jumalan puoleen. Eli jos Jumala on sun todellinen kulta-aarre, sä tiedät, kun ihmiset haluaa kulta-aarteita, mammonaa ja tämän maailman antimia, ja he on valmiit tekemään petoksia, vääryyttä, kaikkia te saa sitä. Mutta jos sä rakastat sydämessäsi Jeesusta, niin silloin hän on sinun kulta-aarteesi, ja silloin Jumalan sana lupaa, että sulla on iloa sun elämässä ja kaikkivaltiassa, ja sä nostat kasvosi Jumalan puoleen, ja kun sä rukoilet häntä, niin hän kuulee sinua, ja sä saat täyttää lupauksesi Herralle, ja mitä päätät, niin se sinulle onnistuu. Ja tähän pitää tietenkin sanoa Raamatun sanan valossa, että se, mitä me päätetään, halutaan Jumalan tahdossa ja Jumalan aikataulussa, niin silloin se toteutuu. Ei niin kuin me halutaan sanota nyt tässä heti, vaan Jumalan tahdossa ja Jumalan aikataulussa. Mutta nyt mä tiedän sen ja koen sen, että me suomalaiset ei olla niin iloista kansaa luonnostaakaan. Ja me joskus koetaan sitä, että sitä Herran antamaa iloakaan ei ole niin kuin sydämessä. Mutta se on yksi semmoinen tärkeä raamatullinen elementti, uskon elementti, että meillä olisi ilo Herrassa. Ja Jumala haluaa niin kuin vaikuttaa sen. Ja nyt Jumala haluaa tässä hetkessä meidän, mä puhun meille enkä teille yksistään, vaan mä puhun meille kaikille ja kaikille, jotka kuulee tämän. Niin Jumala haluaa kohdata meitä ja meidän haavojamme, joka on tuonut ilottomuutta meidän elämäämme, että me uskovina katselemme niitä menneitä ikäviä asioita, emmekä osaa kiinnittää katsettamme iloiten Jumalaa, hänen pelastukseensa ja niihin hyviin tekoihin, mitä hän on tehnyt meille Jeesuksessa, mitä hän tulee tekemään, niin nyt Jumala haluaa auttaa meidät tähän iloon. Koska Raamattu sanoo, että jos meillä on ilo Herrassa, jos me iloitaan Herrasta, hänen hyvyydestä, hänen rakkaudesta, hänen armostaan, niin silloin, kun me rukoilemme häntä, niin silloin, tiedätkö, jumalalliset asiat alkaa tapahtumaan meidän elämässämme. Minkä takia? Koska on kysymys rakkaussuhteesta. Sinä, joka olet isä tai äiti, ja varsinkin äiti, niin sä tiedät, kun on rakkaussuhde mieheesi, tai vaimoosi miehelle, tai sitten on se rakkaussuhde siihen ihanaan pieneen lapseen, joka voi olla tällä hetkellä pieni, joka voi olla jo kasvanut aikuiseksi. Ja sä siinä oot kumminkin saanut kokea sellaisia ilon hetkiä. Niin Jumala haluaa antaa sinulle uskossa sellaista hengellistä iloa. Sitä, että sä saat niinku iloita Herrassa, siitä Herran hyvyydestä, siitä, että hän rakastaa sua. Ja hän pystyy sen vaikuttamaan, ja sä voit yksinkertaisesti sanoa sillä tavalla, että Herra, Isä, Herra Jeesuksen nimessä, auta minua iloitsemaan sinussa. Poista ne esteet, jotka minussa on, että mä en iloitse sinusta ja sinussa ja sinun rakkaudesta, hyvyydestä. Tiedätkö mitä? Jos sä teet sen ja jos sä oot niin kuin se avonainen paton rakennelma, niin se aurinko tulee ja se värjää sen veden ja se muuttuu. Sen. Ja se juoksee eri värisenä kuin se niin sanottu maailmanvesi. Eli jos sä oikeasti haluat avata sydämesi Jeesukselle, niin hän muuttaa sun sydämen, hän antaa sulle ilon hänessä. Ja sitten tässä sanotaan, jos mitä päätät, niin se sinulle onnistuu ja sinun tiellesi loistaa valo, eli valkeus. Ja tässäkin se, että se mitä me päätetään Jumalan tahdossa, Jumalan aikataulussa, niin se silloin onnistuu. Ja silloin se Jumalan valkeus loistaa meille. Ja sitten jos tie painuu alaspäin, niin sä sanot ylös ja hän auttaa nöyrtyväistä. Elikkä Jumalan kansassa
kun Jumala haluaa tehdä, niin Jumala haluaa tehdä meidät nöyräksi, pieneksi, heikoksi, niin kuin pieni lapsi, joka luottaa isäänsä ja äitinsä. Raamattussahan Jeesus puhuu, että Jumalan valtakunta on lasten kaltainen. Minkälainen on pian lapsi? Mä kerron ihan lyhkäisesti omista lapsista, joita on kolme ja jotka on jo aikuisia. Mutta silloin, kun he oli pieniä, niin vaimoni Marsan kanssa, kun hoidettiin heitä, niin mä huomasin ja näin, että oli tietty vaihe, kun oli hyvin pieniä, niin heidän elämässä oli sellainen vaihe, että he jumaloi ja palvoi isää ja äitiä. He usko kaikki, mitä me sanottiin. Ja he luotti meihin. Välillä, kun oli niitä tilanteita ihmiselämässä on ja seinät meinaa kaatuu päälle ja monennäköisiä huolia on, niin lapset vaan on luottavaisina, että kaikki on niin kuin hyvin. Ja samanlaista uskoa Jumala haluaa, tiedätkö, synnyttää meidän sydämiin. Ja hän haluaa nöyryttää meidät pieneksi, koska vain siitä, kun me olemme pieniä itsessämme, niin silloin pieni ihminen on heikko, niin hän ymmärtää, että minussa ei ole itsessäni kykyä eikä voimaa voittaa syntiä. Mä tarvin siihen Jumalan avun, Pyhän Hengen voimaa, Jumalan sanan totuuden. Minussa itsessäni ei ole voimaa elää vanhurskaasti Jumalan tahdon mukaan. Mä tarvin siihen Pyhän Hengen voiman ja Jumalan sanan totuuden. Ja silloin kun sä oot näin pieni ja pysyt näin pienenä, niin silloin Jumalan henki saa kuljettaa sua elävän vesien virtojen kaltaisesti ja viedä koko ajan eteenpäin. Minkä takia Daavidissa sanottiin, että hän oli Jumalan mielenmukainen mies? Tutki ja lue sitä. Hän teki pahojakin syntejä ja sillä tavalla, mutta yksi asia oli, joka teki hänestä sen, että hän oli Jumalan mielenmukainen mies. Hän niissä omissa taisteluissaan, kipuilussaan, niin hän kääntyi Jumalan puoleen. Hän sanoi, että hän ei osaa mitään, mistä ei tule mitään auta, asiat kaatuu päälle, armaha auta. Ja sitten kun hän teki syntiä, hän ymmärsi, että hän teki syntiä, hän teki totista parannusta sydämessään. Eikä halunnut enää tehdä sellaisia asioita, mitä hän oli tehnyt. Ja Jumala haluaa viedä meidät tähän suuntaan, että meistä tulisi tällä tavalla, tiedätkö, pieniä ja heikkoja ja nöyriä. Ja moni ajattelee sitä, että uskovat on sellaisia nöyristelijöitä ja sellaisia niin kuin väärämielisiä. Mutta kyse ei ole siitä, vaan kyse on siitä, että kun Jumala on kaikkivaltias, Jumala hän on luonut koko maailman, hän tietää, miten täällä tulee toimia elää ja mitenkä meidän tulisi ihmisenä elää, niin se on silloin tärkeää, että me ymmärretään se ja me luotetaan häneen ja uskotaan häneen. Se on vähän sama kuin pian lapsi. Ootko sä koskaan oikeasti nähnyt yksivuotiaasta tai puolitoistavuotiaasta lasta, joka on oppinut puhumaan, että hän alkaa komentaa, neuvoa ja ohjaa isänsä ja äitiäsi. Ja sanoo, että homma ei toimi ollenkaan. Että sä et osaa vaihtaa noita autorenkaita, kun isi ähveltää sieltä, että annas kun mä näytän. Tai sitten, että se vauva sanoisi, että tuo yksi pultti on vähän vaan rikki tuolla, että se sen takia mene. Ei sellaista tapaa eikä sellaista ole. Ja sama juttu on, että ei mekään voida tiedä, että se niin kuin alkaa komentelemaan Jumalaa. Ja sen takia, kun asiat on näin, että pienet lapset on täysin riippuvaisia isästä äitistään, niin vielä enemmän meidän tulee olla Jumalasta, joka on kaikkivaltias Jumala. Ja jos se riippuvuus oikeasti syntyy Jumalaan tällä tavalla, niin sä saat nähdä omassa elämässäsi varmasti Jumalan tekoja. Sä saat niitä nähdä ja niitä alkaa tapahtua. Niitä alkaa silloin sitten tapahtua. Elikkä näin Jumala toimii voimallisesti meidän elämässämme. Hänen neuvoillaan, hänen ohjeillaan. Mutta mennään tästä eteenpäin. Psalmi 37. Turvaa Herraan ja tee sitä, mikä hyvä on. Asu maassa ja noudata totuutta. Turvaa Herraan kaikesta sydämestä, sanoo toinen kohta Raamatusta. Tee sitä, mikä hyvä on. Ja noudata totuutta. Mitä Raamattu sanoo sen jälkeen? Silloin sinulla on ilo Herrassa, ja hän antaa sinulle, mitä sinun sydämesi halajaa. Silloin kun sä noudatat totuutta, silloin kun sä turvaat Herraa niin kuin pian lapsi vanhempiinsa. Jumaloi palvoo, me jumaloimme palvoimme Herraa, me noudatamme totuutta. Niin silloin meillä on ilo myös Herrassa. Kun me näemme sitä, mitä Jumala tekee, ja hän on meidän kulta-aarteemme, hän on meidän sydämen keskipiste.
Ja silloin hän antaa sitä meille, mitä meidän sydämme halajaa. Ja tässä lukee ihan oikeasti, että mitä sinun sydämesi halajaa. Mutta silloin, kun me ollaan tässä tilanteessa, niin sydän ei halajakaan enää mitään muuta kuin jumalallisia asioita, Jumalan tahtoa. Hän asettaa Jumalan tahdon ensimmäiseksi. Ei siinä enää aleta niin kuin synnin perään juoksemaan ja halumaan sitä ja tätä, kun me ymmärrämme sen, että mitä synti tekee. Synti tuhoaa meidän sydämemme täysin, rikkoo monella tavalla. Ja synti meidän kautta, me ei riko vaan meitä, vaan me rikomme muita, tuhoamme sitä Jumalan luomaa elämää. Ja lopulta, jos ihminen ei tee parannusta, hän joutuu iankaikkiseen kadotukseen. Niin paha asia se synti on. Ja sen takia, kun me uskossa kasvetaan, niin me alamme oikeasti halajamaan Jumalan mielenmukaisia asioita. Anna tiesi Herran haltuun ja turvaa häneen, kyllä hän sen tekee. Hän antaa sinun vanhurskautesi nousta niin kuin valkeuden ja sinun oikeutesi niin kuin keskipäivän. Herra haluaa, että me turvamme häneen. Hän vie meidän elämässämme meitä eteenpäin. Ja sitten Nehemia 8 ja 10. Mä otan tuosta lopusta. Älkää olko murheelliset, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Älkää olko murheelliset, sillä ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Kyllä meillä voi murheita olla, ja Jumala näkee sen, ja välillä meillä on niinku murheita, mutta sitten kun meillä on se ilo Herrasta, niin me ei taakututa niiden murheiden alle. Me aletaan ottaa niitä, me aletaan kantaa niitä, tiedätkö, sydämessä. Ja sitten mä uskon, että kun me saadaan uskossa kasvaa, niin ne murheen päivätkin, ne vähenee ja vähenee. Ja me ymmärrämme ja näemme, että turhaa murhetta kantaa. Kaikki on Herran kädessä. Mitään en minä muuttaa voi. Herra kaiken uudeksi tekee. Ja ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Ja tässä sanotaan se, että ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Siinä on Jumalan voima, jos sun sydämessä on ilo Herrassa ja Jeesus on sun keskipiste, hänen armonsa, hänen rakkautensa, hänen totuutensa. Siinä on Jumalan voima. Silloin sä oot heikko ja pieni ja silloin sä tulet näkemään Jumalan tekoja omassa elämässäsi. Ja sitten psalmi 84, 11 ja joissakin käännöksissä 12. Herra Jumala on aurinko ja kilpi. Herra antaa armon ja kunnian, ei hän kiellä hyvää niiltä, jotka nuhteettomasti vaeltavat. Herra Jumala on kuin aurinko ja kilpi, eli aurinko antaa elämän ja lämmittää. Se lämmittää meitä, kesäaurinko. Ja me kaikki odotamme sitä talven jälkeen, kevään jälkeen, että tulisi kesä ja tulisi lämpö ja aurinko. Ja me nautimme siitä, me tykkäämme siitä, kun se aurinko, ikään kuin se lämpö hyväilee meitä. Se tekee hyvää ihmiselle aurinko ja se auringon lämpö. Se tekee hyvää meille. Ja sitten Herra Jumala on tällainen, hän tekee hyvää, kun hän saa koskettaa meitä meidän sisimmästä. Hän tekee vaan hyvää ja hän on kuin kilpi. Eli kun sä olet Herrassa, niin hän asettaa ikään kuin kilven sun eteen suojaamaan, auttamaan sua, että pahan palavat nuolet ei pääse sun kimppuun. Ja silloin, kun sä olet siellä kilven suojassa, niin silloin ne pahan palavat nuolet, niin ne kilpistyy siihen kilpeen. Mutta silloin, kun sä nostat sen kilven pois, etkä ole sen suojassa, niin ne ampuu suhun kiinni. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin, kun sä olet uskossa Herraa Jeesukseen, niin ne pahan palavat nuolet, kun niitä ammutaan, niin se uskollisuus, se rakkaus, se Pyhän Hengen voima, vaikutus, mikä sussa on, niin se vaikuttaa sillä tavalla, että ne pahan palavat nuolet, ne ei voi satuttaa sinua. Jos joku sanoo sulle pahasti, haukkuu sut, sanoo, että valehtelee, että sä oot Imatran kauhein ihminen, ja laittaa sen tonne, julkaisee sen täällä jossakin paikallislehdessä, että siellä se on, sehän on kamala ihminen, niin silloin kun Jeesus on sun ilo, turva ja rauha sydämessä, niin silloin niin kuin mikään tämmöinen pahan palava nuoli, niin se ei voi satuttaa sua. Vaikka mitä sun ympärillä tapahtuu. Jeesus haluaa kasvattaa meitä tällaiseen. Joku voi ajatella, että ei tämä tapahdu muuta kuin Paavalille. Mutta ei Raamattu sano niin, että kaikki mitä mä opetan teille pyhityksestä ja Jumalan voimasta, niin koskee Paavali, muille ei tipu eikä lirise. Raamattuhan ei sano silleen, vaan se tarkoittaa meitä kaikkia. Paavali oli yhtä vajavainen kuin me. Kaikkia se tarkoittaa. Ja Herra antaa armon ja kunnian.
ei hän kiellä hyvää niiltä, jotka nuhteettomasti vaeltavat, eli jotka haluavat elää Jumalan tahdossa. Täydellisiä meistä ei tule eikä voida olla, mutta me voidaan kasvaa sitä kohti. Me voidaan oppia olemaan koko ajan enemmän nuhteettomia Herran edessä. 1 Pietari 1.7. Että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Tämä on todella mielenkiintoinen opetus tässä. Tässä Raamattu ja muuallakin sanoo ja puhuu meidän uskosta, että sitä koetellaan samalla tavalla kuin kultaa koetellaan. Ja jos joku on tutustunut siihen, miten kultaa koetellaan ja puhdistetaan, niin kultaa asetetaan vaikka ekaksi 100 asteeseen lämpöön. Ja se 100 astetta, niin se nostaa sieltä kuona-aineita ja epäpuhtauksia esille. Sen verran, kun se lämpötila sallii sen nostaa. Ja sitten, kun se laitetaan 300, niin kaikki se, mitä 100 aste ei pystynyt nostaa, niin 300 nousee se lika, epäpuhtaisuus esille. Ja sitten sitä nostetaan koko aika, ja se koko aika tulee puhtaammaksi, ja ne kuona-aineet, epäpuhtaudet, ne koko aika, tiedätkö, poistuu sieltä. Ja oliko se muistaakseni 1200 astetta, joka kuumennetaan niin kuumaksi, niin lopulta se on niin puhdasta, että se, joka puhdistaa kultaa, niin hän katselee omia kasvojaan siitä. Ja tiedätkö mitä? Tämä, kun Raamattu sanoo, että me ollaan tämmöisessä prosessissa, niin kuin kultaa puhdistetaan, koetellaan, niin samalla tavalla meillekin, niin sekin erään kerran toteutuu, että kun Jeesus tulee ja ottaa seurakunnan maan päältä pois, niin tiedätkö mitä? Me saadaan silloin kirkastettu ruumis. Me silloin sä saat pukeutua. Raamattu sanoo, kun Jeesus tulee ja kuolleet ensin nousee ja seurakunta temmataan ylös tempauksessa, niin silloin katoamaton pukeutuu katoamattomuuteen, kuolevainen kuolemattomuuteen. Ja silloin ei enää synnin kuolemanvalalla mitään. Ja silloin on tapahtunut se, mitä kullalle tapahtuu. Sua katsellaan, sä oot täysin puhdastettu kirkas, Jeesuksen veren ansioitten tähden. Ja sä saat olla sitten siellä 1000-vuotisessa valtakunnassa, Jeesuksen kuningaskunnassa, ja sen jälkeen Jeesus vie seurakuntansa isän valtakuntaan, uuteen Jerusalemiin, iankaikkisesti. Ja me ollaan käyty tämä kullan puhdistamisprosessi täällä maan päällä. Ja sen päätepiste on se, että sinusta tulee täydellinen, ei tässä ajassa milloinkaan. Mutta kun Jeesus noutaa sut, ja kun tämä aika päättyy ja tulee uudet ajat, niin sä olet siellä täydellinen. Sä pystyt vastaanottamaan täydellisesti Jumalan armoa ja rakkautta. Ennallistetaan takaisin siihen, mikä oli ennen syntilankemuksen tilaa. Silloin ihminen oli täydellinen. Ei ollut synti eikä kuolema. Ei kirousta eikä mitään. Meidät ennallistetaan takaisin. Ja tämä katoava kulta, tämä kullan puhdistus, niin se kuvaa ja opettaa meille sitä. Ja sen takia meidän on hyvä ymmärtää tätä vähän, että mitenkä se kulta toimii ja mitenkä sitä koetellaan ja puhdistetaan. Ja nyt puhutaan tästä ihan vähän. Tämä liittyy tähän. Tässä on kuva. Mä oon joskus tilannut Amerikasta sellaisen pianoismallin ilmestysmajan. Ja vaimon kanssa sitten näprättiin sitä ja maalailtiin sitä niillä maaleilla, mitä siinä annettiin. Ja tässä on sitten ylimmäinen pappi. Ja tässä on sitten kultainen lampun jalka ja mun pitää tuolta katsoa, kun tästä on vaikea nähdä. Niin tässä on sitten näkyleipäpöytä, kultainen näkyleipäpöytä ja sitten siellä leivät. Ja sitten siellä on kultainen suhteellisuusalttari ja sitten esirippu ja kaikkein pyhin on tuolla takana. Ja sitten tässä on laudoitukset. Nämä oli laudat, jotka oli kullattu. Ja nyt mä kerron tästä, niin katsotaan sitten, mennään eteenpäin ja nähdään. Jumala asui vanhassa liitossa tuolla kaikkein pyhimmässä. Jumala asui siellä. Se oli se keskus, se keskipiste. Ja mä itse koen, tutkija koettele, nämä laudat on esikuva seurakunnasta uskovista. Ne ympäröi tämän ja sen sisäpuolella asuu Jumala. Me olemme seurakunta, Jumala asuu meidän sydämessä, meidän sisimmässämme. Niin nämä laudat kuvaa seurakuntaa. Ja mitä niille on tehty? Ne on saanut kultapuvun. Ihan niin kuin siinä
ihmeellisessä luonnon ilmiössä, kun katselin sitä patua ja virtaavaa vettä, kun se oli saanut kultapuvun, kun auringon säteet muutti sen. Niin samalla tavalla Jumala pukee meille kultapuvun. Ja sitä kultapukua ei voi pukea päälle, eikä sen kanssa voi elää, ellei suostu puhdistettavaksi, koeteltavaksi. Sen takia monilla uskovilla on tiettyjä ongelmia ja tuntuu siltä, moni uskova ajattelee sitä, että mun pitäisi nyt saavuttaa se tila, ettei tulisi enää mitään ongelmia mun elämään. Että mun pitäisi uskossa kasvaa siihen, mutta Raamatussa ei ole sellaista opetusta tähän aikaan. Mitä Raamattu sanoo? Teidän pitää mennä Jumalan valtakuntaa monen ahdistuksen kautta, kun meidän uskoamme koetellaan ja meitä puhdistetaan. Se kuuluu tähän uskon prosessiin, että tulee erilaisia esteitä, asioita, jotka Jumala sitten auttaa ja vie meitä eteenpäin. Eli ei me ollakaan epäonnistuttu, ei me ollakaan huonoja uskovia, kun me ei ole saavutettu sellaista tilaa, mitä me ei voida saavuttaa tässä ajassa. Niin kuin moni uskova ajattelee sitä, että nyt pitäisi olla semmoinen tila, että kaikki on vaan halleluja, eikä ole mitään ongelmaa. Ja jos joku pieni ongelma tulee, niin perkele on siellä, perkele täällä äkkiä niin kuin apua, että eihän tälleen saisi olla. Jumala vie meitä ja puhdistaa niin kuin kulta tulessa puhdistellaan ja koetellaan. Ja Jumala pukee meille kultapuvun. Ja tiedättekö mitä puuta tämä oli? Tämä oli akasiapuuta. Onko kukaan koskaan nähnyt minkälainen akasiapuu? Jos sä et ole nähnyt, nyt sä näet. Ja nyt kun mä näytän sulle akasiapuun, niin sä, joka rakastat totuutta, sä heti ymmärrät, että tämä on seurakunta. Kattokaa minkälainen akasiapuu. Siinä se kierro väärä puu. Raamatussa sanottiin, että akasiapuusta piti tehdä ilmestymään laudat. Piti suoristaa ja sitten asettaa rivi ja ne tehtiin yhtä pitkiksi. Ne oli yhtä pitkiä, tiedätkö? Siellä ei ollut pitempiä lautoja ja lyhkäisempiä lautoja. Me seurakunnassahan on tällaisia pitkiä, korkeita, pyhiä ja sitten on niitä B-luokan kansalaisia. Siis mä en opeta enkä sano, että tämä on ja tämä on väärin, mutta meille tulee tällainen väärää näkemystä ja väärää opetusta ajatusta. Ei tällaista ole. Me ollaan kaikki tässä Herran edessä, niin kuin nämä kultaiset laudat. Meidät on suoristettu, meille on puettu kultapuu, kun Pyhä Henki on asetettu meidän sydämimme. Me ollaan kaikki rivissä yhtä pitkinä Herrassa Jeesuksessa. Ja se, joka kokee olevansa nysä täällä, niin Herra nostaa sen tähän samalle tasolle. Ja se, joka kokee, että hän on muita päätä pitempi, sen Herra nöyryyttää niin, että hän palautuu tähän rintamaan, niin kuin pitää ollakin. Mutta mennään tästä eteenpäin. No katsotaan tässäkin vielä, sanotaan lyhkäisesti, että mennään eteenpäin, että te tiedätte sen, että kultainen lampunjalka on kuva Jumalan seurakunnasta. Ja sitten siinä on 7 haaraa. Ja mä oon tehnyt photoshoppauksen. Mä oon laittanut nämä liekit tähän. Et tietenkään siinä ei ole ollut oikeasti. Et laitoin, että mitenkä ne sitten palaa siinä. Mutta tämä on kuva Jumalan seurakunnasta. Ja siinä on 7 haaraa. Tiedätkö, mikä on 7 Raamatussa? Raamatussa 7 on Jumalan täydellisten tekojen luku. Se tulee monta kertaa esille ja se tulee kohtakin esille, että 7 on täydellisen luku. Jumala tekee sinut täydelliseksi, vaikka sä tässä ajassa voi tulla sitä, etkä saavuttaa, niin kuin kerron, niin se tulee tapahtumaan tämän ajan jälkeen. Herra tekee sinut täydelliseksi. Kun Herra pelastaa, niin ei hän pelasta sitä varten, että nippa nappa jotakin tuosta tulee sitten. Että tuommoinen räkänokka, että kyllä se sitten saa vähän tuossa olla ja tälle. Ei Herra niin ajattele. Herra tekee sinusta täydellisen. Tämän ajan jälkeen, kun aikakaudet vaihtuu, sinä tulet täydelliseksi. Sä pystyt täydellisenä vastaanottamaan Jumalan rakkauden. Tässä ajassa me ei voida tulla täydelliseksi. Me ei olla synnittömiä tässä ajassa. Se on mahdotonta tässä ajassa. Mutta se aika on tullut. Jumala tekee sen. Se aika tulee. Ja sitten mennään eteenpäin. Tai eipä mennäkään. Te näette tässäkin, että tämä seurakunta, lampunjalka on seurakunta. Ilmestyksen kirjassa puhutaan 7 seurakunnasta, joka on, tai kultaisesta lampunjalasta 7, joka on seurakunta, ja Herra Jeesus oli heidän keskellänsä. Eli tämä on esikuva seurakunnasta, niin sekin on kullattu. Ja jotta se olisi voinut saada kultapuvun, niin se on puhdistettu, se on koeteltu.
ja se on puhdistettu ja sitten se loistaa kirkasta. Niin samalla tavalla Jumala tekee meille. Eli uskon koettelemukset ja ahdistukset, ne kuuluu uskon elämään. Mutta Jumala vie meitä niissä eteenpäin ja auttaa meitä uskossa kasvamaan. Ja sitten psalmi 12.6, mulla ei ole montaa raamatun kohtaa enää muistaakseen. Psalmi 12.6 ja jossakin käännöksessä 12.7. Herran sanat ovat selkeitä sanoja, hopeata, joka kirkkana valuu sulattamista maahan, 7-kertaisesti puhdistettua. Jumalan sanan totuus, se on 7-kertaisesti puhdistettua. Se on täydellistä. Se on Jumalan tahto, se on Jumalan olemus. Siinä on Jumalan elämä. Siinä on Kristus. Raamattu sanoo, että Kristus on sana. Se on täydellistä. Kaikki, mitä Jumala tekee, on täydellistä. Sen takia hän tekee meistäkin täydelliset. Tässä ajassa sitä ei saavuteta, mutta me tulemme tulevassa maailmassa täydelliseksi hänen armostaan. Se on se päämäärä, mihin hän vie meidät. Me voimme hänen rakkauttansa sitten katsella iankaikkisesti ja vastaanottaa hänen rakkauttansa. Ja sitten katsokaa, mitä tässä sanotaan. Asumuksen laudat tee akasiapuusta pystyyn asetettaviksi. Niin piti suoristaa ja asettaa niin kuin pystyy. Laudassa alkoon 2 tappia, jotka ovat poikkilistalla yhdistetyt keskenään. Nyt mä näytän, mennään vähän takaisin tähän. Tässä ilmestysmajan pienoismallissakin oli ne tapit. Ne yhdistettiin nämä toisiinsa. Ne on näin. Näettekö, Herralla on yksi seurakunta, joka on yhdistetty toisiinsa Jumalan rakkauden ja totuuden kautta, hänen armonsa kautta. Ja tämä on se, mitä Jumala haluaa tehdä. Ja mä en tästä enempää sano, mutta sanon vaan lyhkäisesti sen, että me olemme lopun ajassa ennallistamisen ajassa, jossa Jumala palauttaa seurakunnan takaisin helluntaipäivään. Siihen, miten se alkoi, niin me viedään sinne takaisin. Herra sen tulee tekemään. Hän on aloittanut sitä työtä jo. Mä eilen siitä vähän puhun enemmän, nyt lyhkäisesti vaan sanon ja mainitsen, että me olemme siinä ajassa, tutkija koettele, me olemme siinä ajassa, jossa meille vasta avataan ymmärrystä tästä asiasta. Ja sitten kun meitä herätellään, meille avataan, niin Jumala tulee pukemaan, viemään meidät takaisin alkuseurakuntaan. Me tulemme näkemään niitä päiviä, mistä me olemme lukeneet. Me näemme Jumalan voiman ilmestymistä. Mutta se tapahtuu vain silloin, kun meillä on yksi sydän, yksi mieli. Me olemme yksi niin kuin isä ja poika on yksi. Silloin maailma uskoo minuun, Jeesus sanoi. Ja me olemme silloin totuudessa pyhitetty. Ja Jeesus vie meitä sitä kohti. Kiitos Herralle. Hän vie sitä kohti meitä. Ja sitten tee 40 hopeajalustaa niiden lautojen alle. Kunkin laudan alle. Mennäänkö vähän takaisin? Tuossa sä näet ne hopea, kun me rakennettiin tää, niin siinä oli kaikki ne maalit ja kaikki niinku, ja tässä on ne hopea jalustat. Se on vähän niin kuin jos taloa, niin kuin, talon perustukset tehdään. Sä tiedät, kun ne valetaan sokkeli ja sitten laitetaan siihen betonia ja sitten aletaan rakentamaan laudotusta tai tiilestä, mistä tehdään. Niin näetkö, mitä täällä on? Täällä on hopeinen perusta lautojen seurakunnan päällä. Mitäs tämä Raamattu sanoo? Katsotaan. Herran sanat ovat selkeitä sanoja hopeata. Me olemme Kristus kalliolla, Kristus perustuksella, hänen totuutensa perustuksella. Sen takia ilmestyskirjassa, joka on esikuva Uuden liiton seurakunnasta, ja tämä oli esikuva, ja se on saanut nyt täyttymyksensä Jeesuksen tullessa, vuodattaessa verensä, antaessa uhrinsa, syntiuhrin, ja me olemme Uuden liiton ajassa, niin tämä esikuva on tullut täydelliseksi. Meidän sydämessämme perustus on, missä me seisomme, Jumalan sanan totuus ja Kristus ja hänen sovitustyönsä, hänen verensä. Kiitos Herralle Jeesukselle siitä. Eli tällä tavalla tämä Jumalan sana on todella niin kuin ihmeellinen. Ja huomaatteko, kun siellä Kristus perustuksella ollaan, niin siellä ollaan sitten ja sitä kultaa puhdistetaan ja koetellaan. Ja sitten eräänä päivänä, niin kuin on sanonut, en tiedä miksi pitää koko ajan sitä sanoa, eräänä päivänä tämän maailman vaivat ja ahdistukset päättyy. Ja sä näet kasvoista kasvoihin sinun rakkaasi Herra Jeesuksen. Ootko koskaan ajatellut sitä?
että joku päivä sä näet Herran Jeesuksen kasvoista kasvoihin. Hänen pitäisi olla meidän rakkaamme. Mä haluan sen kertoa, se oli vähän huvittava kokemus ja vähän pelottikin ja vähän ihmetti, mutta se sopii hyvin tähän. Vaimo on ollut mua 10 vuotta pitempään niin kuin uskossa ajallisesti ja sitten kun mentiin naimisiin, niin mä olin ollut vähän aikaa uskossa muutamia vuosia. Ja eräänä päivänä tulen kotiin ja vaimo sanoo, että Petri, mä rakastan toista miestä enemmän kuin sinua. Ja mä ajattelin, että ei voi olla totta, kuulinko oikein. Että me ollaan uskovia, tähänkö tämä päättyy. Silloin toinen mies. Mä olin ihan niin kuin ahdistunut. Sitten hän hymyili ja katsoi. Mä rakastan Jeesusta enemmän kuin sinua. Hän on mun elämäni ykkösmies ja sä oot kakkosmies. Silloin mä sydämessäni iloitsin ja huusin, että mä hyväksyn tämän järjestyksen. Eli Jeesuksen täytyy olla meidän sydämemme rakkaus. Ensimmäinen. Jos Jeesus on meidän ensimmäinen rakkautemme, niin silloin me myös näemme vastarakkautta. Jeesus vastaa, tiedätkö, siihen, koska mä nyt sanon tällä tavalla, että jos me emme rakasta Jeesusta, niin me emme etsi Jeesusta emmekä Jeesuksen tekoja. Me syrjäytämme Jeesusta, me etsimme jotakin muuta. Ja Jeesus, kun on rakkaus ja hän rakastaa, niin hän ei väkisin pakota, että rakasta minua. Mutta kun sä et rakasta Jeesusta, etkä halua hänen tekoja elämääsi, niin sä et saa nähdä niitä. Mutta sitten kun sä rakastat sydämessä Jeesusta, sä saat nähdä niitä. Ja sitten mä tiedän sen, että joku voi ahdistua siitä, että kun on rehellinen ja rehellinen pitää olla, että hetkinen, mun sydämessä ei olekaan rakkautta Jumalaa kohtaan. Ja jos me ollaan rehellisiä, niin me joudutaan jokainen tunnustamaan tämä. Mä oon nähnyt semmoisen unen kerran, missä oli paljon uskovia. Ja rukoiltiin ja oltiin siinä ja siinä oli semmoisia tuttuja uskovia ja sitten oli jotain mä en tuntenut. Ja siinä unessa mä aloin yhtäkkiä itkemään, mä itkin lujaa ja mä sanoin voimakkaasti, että kaikki kuuli. Mä en rakasta Jeesusta. Mä en sittenkään rakasta Jeesusta sillä tavalla kuin Jeesus haluaisi, että mä en rakasta Jeesusta. Ja se uni oli tosi puhutteleva ja se on myös viennyt eteenpäin uskossa tutkimaan, koettelemaan ja pyytämään sitä, että saisi oppia rakastamaan Jeesusta. Ja mä rukoilenkin sitä, että Jeesus, opeta mua rakastamaan sinua. Auta mua, opeta rakastamaan. Raamattu sanoo, että Jumalan rakkaus on vuorotettu meidän sydämemme Pyhän Hengen kautta. Eli jos me ollaan rehellisiä, niin me joudutaan sanoa jokainen, että sitä rakkautta meidän lihassa ei ole. Me joudumme pyytämään, me joudumme anomaan sitä, että se on Pyhässä Hengessä vuorotettu lahjaksi meidän sydämiimme. Ja sitten kun sä pyydät sitä, niin Jumala alkaa vaikuttaa sussa sitä tahtomista tekemistä, että sä alat oikeasti rakastaa häntä. Nämä ei ole sillä tavalla automaatteja. Jos et sä pyydä, että auta mua rakastamaan, niin et sä opi rakastamaan. Elikkä Jumala haluaa todellisen suhteen, ei mitään sellaista robottia, vaan hän haluaa todellisen suhteen ja hän haluaa sellaista, että me sydämestämme liikumme siihen suuntaan, missä Jumala on ja sitten hän pystyy auttamaan viemään meitä eteenpäin. Päällystä laudat kullalla. Te näitte, kuinka kiero ja väärä se oli. Se akasiapuu, joka oli esikuva seurakunnasta. Me ollaan kaikki semmoisia kierroja vääriä, syntisiä oltu Herran edessä. Ja sitten se päällystetään kullalla, eli se saa kultapuvun päälle. Samalla tavalla kuin se vesi, aurinko muutti sen veden kullan väriseksi, koska siinä paton rakennelmassa ei ollut mitään esteitä, se oli avonainen auki. Ja aurinko pystyi muuttamaan sen. Mutta se toinen pato, joka oli, tiedätkö, suljettu, niin aurinko ei muuttanut sitä. Et sama kysymys on meidän uskossamme. Jos meidän sydän on suljettu Jeesukselle missä tahansa asiassa, niin hänen valkeutensa ei silloin pääs loistamaan eikä muuttamaan meidän elämää. Mutta hän haluaa muuttaa ja hän haluaa sanoa sen, että hän ei tee meille mitään pahaa, hän ei satuta meitä. Hän rakastaa meitä. Ja Raamattu opettaa sen, että kun me lihassa kärsimme, me lakkaamme synnistä ja Jumala haluaa, että me kuolemme lihalle, eli synnin himoille haluille. Minkä takia? Koska ne synnin lihat ja halut, ne tuhoaa meitä ja meidän kautta muita. Ja sen takia Jumala haluaa, että me kuolemme ja moni pelkää sitä lihan kuolemaa kärsimistä, kun se tuottaa kipeää.
niinhän se tuottaa tekeekin. Mutta jos me pyydetään Jumalan mukaan ja sallitaan Jumalan tehdä, niin me pystymme, me kestämme. Ja meidän ei tarvitse pelätä sitä, mutta meidän on hyvä ymmärtää se, tutkija koettele, että Jumalan työhön kuuluu terve kipu. Ja se terve kipu, niin se parantaa. Se eheyttää. Se on kuin desinfiointiaine, joka haavaa laitetaan, se tulee terveeksi, mutta jos se ei laiteta, niin lika ja bakteeri pääsee turmelemaan. Ja lopulta voi tulla kuolio ja varvas tai käsi joudutaan ottamaan pois. Ja sitten kattokaa, mitä Raamattu sanoo. Koetelkaa itseänne, oletteko uskossa, tutkikaa itseänne, vai ettekö tunne itseänne, että Jeesus Kristus on teissä, ellei niin ette kestä koetusta. Minä toivon teidän tulevan tuntemaan, että me emme ole niitä, jotka eivät koetusta kestä. Elikkä Herra Jeesus haluaa, että me tutkimme itseämme. Se ei tarkoita semmoista vainoharhaista tutkimista ja katselemista, vaan se tarkoittaa semmoista rehellistä, Jumalan vaikuttamaa, rauhasta, käsin tapahtuvaa, että me tutkimme, katsomme, mitä meidän sydämessä on ja mikä on Jumalan tahto. Ja sitten me haluamme muuttua. Me haluamme muuttua siihen Jumalan tahdon suuntaan. Ja sitten mä pääs katon nopeasti, että ei tässä varmasti paljon ole, mä yritän tässä joutua. Jaakob 1. Veljeni, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin. Ollaanko me kuultu tällaista opetusta usein? Pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin. Tänä päivänä me kuullaan semmoista menestysteologiaa, että jos sulla on kiusauksia, jos sulla on ahdistuksia, jos sulla on sairautta, niin sä oot tehnyt syntiä, sä oot väärässä suhteessa Jumalaa. Ja kaikki, mitä edellä sanoin, se menestysteologia, niin se on väärä opetus. Paavali jätti Trofimuksen Miletoon sairastamaan. Jos sairaus olisi aina, joskus sairaus voi olla synti, mutta ei aina. Ja Jumala sen meille puhuu ja näyttää. Mutta kun Paavali jätti Trofimuksen Miletoon sairastamaan, niin silloin me ymmärrämme, että ei sairaus ole aina synnin seurausta, vaan on myös inhimillistä syistä voi tulla niin kuin sairauksia. Myös se, että Jumala voi antaakin ihmisen jossakin tilanteessa olla sairas. Mutta ei tarkoita sitä, etteikö Jumala parantaisi eikä haluaisi parantaa. Hän myös parantaa meidän fyysisiä sairauksia. Hän kykenee ja hän voi sen tehdä. Mutta me emme voi sillä tavalla, niin kuin väärällä tavalla Jumalaa mitoittaa sillä tavalla ja nähdä, että jokainen sairaus on synnin aiheuttama ja se on kirous, kuolema meille. Näin ei ole. Joku voi ollakin, ja mä sanon nopeasti, että aikoinaan menin Venäjälle töihin ja hengelliseen työhön ja kävin siellä useita vuosia ja sitten yleensä mä en sopinut mitään, vaan sovittiin, että mä menen sinne aina, kun koen, että Jumala lähettää. Ja yhden kerran tein poikkeuksen, että etukäteen sovittiin kaikki tarkasti ajat ja päivät. Ja sitten kun se päivä lähestyi, niin mulla tuli kauhea lonkkakipu. Mä en pystynyt kävelemään. Mä soitin vaimolle, että vaimo tuu hakee mut. Mä en pysty kävelemään. Ja uskovat rukoili sitten mun puolesta, että Herra parantaa, kun ne tiesi, että mä oon lähdössä. Ja muutama päivä aikaa ja mä rukoilen Herran edessä, että Herra, mikä on? Mikä on, että mun pitäisi lähteä, mä en pysty lähtemään. Että Herra puhuu mulle, armahan auta. Ja sitten mä näin unen yöllä, jossa Herra näytti, että olin tehnyt hengellistä yhteistyötä yhden veljen kanssa. Ja meiltä sitten se työyhteys päättyi, kun hän ei halunnut tehdä, hän halusi tehdä toista asiaa. Ja Jumala sanoi, että sulla on jäänyt sydämeen katkeruus. Se oli monta vuotta sitten tapahtunut. Ja Herra sanoi, että tässä tilanteessa et voi mennä eteenpäin, etkä minua palvella, jos on tämmöinen sydämessä. Että sitten kun sä teet parannuksen tästä, niin sä pääset Venäjälle. Ja mä kun heräsin, mä näin sen unen mielessäni selkeästi. Ja se oli 6:00 aamulla ja 8:00 aikaa aamulla mä sit uskalsin soittaa veljelle ja sanoa, että mä pyydän anteeksi, saanko anteeksi, hän antoi anteeksi. Ja mä tunsin semmoista niin kuin, että mä tunsin sitä, mä en osaa sit selittää, että mä tunsin kuinka se jalka alkoi parantumaan. Ja se tuli lähes täysin terveeksi. Ja sitten kun mä lähdin ja pystyin menemään, sitten kun mä tulin sieltä Venäjältä ja mä olin Venäjän tullissa, niin yhtäkkiä mä havahoin, että mulla ei ole mitään kipua niin kuin jalassa.
Eli joskus voi näinkin käydä. Mutta nyt haluan vielä sanoa, että kun mennään eteenpäin, kaikki sairaudet ei ole synnin seurausta eikä Jumalan tuomiota. Sellaista me emme voi opettaa. Paavali jätti trovimuksen sairastamaan. Raamatussa ei voisi lukea tällaista, jos jokainen sairaus olisi aina synnin kirousta ja Jumalan tuomio meidän elämään. Sellaista ei voisi lukea, mutta sellainen lukee. Eli meidän täytyy niin kuin ymmärtää tämä asia. Mä en tiedä, minkä takia tätä joutuu nyt puhumaan, mutta mennään eteenpäin ihan kohta. Mutta ihan lyhkäisesti vielä haluan sanoa sen, että Jumala puhuu meille ja kertoo meille henkilökohtaisesti meidän tilanteemme, jos me sairastumme. Niin jos se johtuu meidän synnistämme, Jumala puhuu sen meille henkilökohtaisesti, niin että me ymmärrämme sen. Tai sitten jos ei se johu siitä, niin Jumala ei puhu siitä meille henkilökohtaisesti, koska on sairauksia, jotka vaan tulee ja jotka me joudumme kokemaan luonnollisesti. Meidän on turha syyllistää itseämme tällä alueella. Me saamme siihen ymmärryksen, kun me menemme Herran eteen. Mutta mennään tästä eteenpäin, että pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin, sanoo Herra sanassaan. Elikkä jos me ymmärrämme tämän, avataan tätä vähän. Jos me pidämme pelkkänä ilona, kun joudumme moninaisiin kiusauksiin, ahdistuksiin, missä meidän uskoamme koetellaan, puhdistetaan niin kuin kulta tulessa, koetellaan, puhdistetaan, niin alkaa tapahtumaan sitä. Tietään, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Kärsivällisyys on hengen hedelmää. Hengen hedelmää ei tule ilman koetuksia, ilman kiusauksia, ilman ahdistuksia. Kärsivällisyys ei kasva, jos ei se joudu koetteelle. Ei se tule vaan niin kuin manulle illalle niin kuin automaatio, vaan se tulee tällaisten vaikeittekin asioiden kautta. Mutta Jumala antaa meille voimaa ja auttaa sitä, että se kärsivällisyys, hengen hedelmä alkaa vaikuttamaan meissä. Ja sitten kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että te olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset. Eli se kärsivällisyys tuottaa täydellisen teon. Nyt lyhkäisesti pitää sanoa, että kun tässä puhutaan täydellisestä teosta, niin me voimme tehdä tässä ajassa täydellisiä tekoja. Jos sä hylkäät synnin tässä hetkessä, joku synti haluaa viedä sua ja sä teet Jumalan tahdon, niin sä oot tehnyt siinä täydellisen teon Jumalan tahdossa. Mutta sä et ole itse täydellinen itsessäsi. Mutta se valinta, se teko on ollut oikea täydellinen. Ja nyt kun tässä sanotaan, että te olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset, niin me ei voida tässä ajassa tulla täydellisiksi. Me voimme tulla täysi-ikäisiksi ja usein, mä nyt sanon lyhkäisesti sen, kun mä koen, että pitää sanoa, kun Raamattu puhuu hebrean ja kreikan kielellä täydellisyydestä, niin hebreassa ja kreikassa on, kun ne on Jumalan valitsemat kielet, niin niissä on täydellinen ja tämmöinen eheä, täysi-ikäinen, kypsä merkitys, siis täydellisyyssana. Ja juutalaiset, kun kääntää englannista, hebreasta englantiin, vanhan testamentin tai uuden testamentin, niin he kun kohtaa Jumalan, missä puhutaan Jumalasta sanalla täydellinen, he kääntää aina perfect sanan täydellinen. Mutta sitten, kun se sama sana kohdistuu ihmiseen, he kääntää aina täysi-ikäinen tai kypsä. Tiedätkö minkä takia? Koska tässä ajassa Jumala on yksin täydellinen. Me emme ole täydellisiä, me olemme vajavaisia. Ja meidän tulee niin kuin ymmärtää tämä. Elikkä kun se kärsivällisyys tuottaa täydellisiä tekoja, Jumalan tahdon mukaisia tekoja, niin silloin me saamme eheytyä, me saamme kasvaa. Raamattu puhuu eheytymisestä, mutta Raamattu ei opeta mitään tämän ajan terapiaa, kristillistä terapiaa. Raamattu opettaa sanan totuutta, missä ihmisestä ei tehdä uhria väärällä tavalla. Me voimme kokea pahoja asioita meidän elämässämme toki. Ja meidän tulee se nähdä ja sanoa uskoville, jos niitä kohtaan on tehty niin kuin jotakin pahaa, että se on tehty väärin. Mutta Jumala ei toimi sillä tavalla kuin raamatullinen tai tällainen niin kuin kristillinen nykypäivän hengellinen terapia, missä terapoidaan ihmistä. Vaan Jumalan henki toimii silleen, että hän johdattaa meitä parannuksen paikalle muuttumaan. Ei Jumalan henki kehota meitä kaivelemaan toista ihmistä. Jumalan henki muuttaa henkilökohtaisesti minut ja sinut, kun hän asuu minussa. Jumalan hengen tehtävä minussa on muuttaa minut
eikä yrittää muuttaa toista ja kaivella sitä. Ja Raamattu puhuu tästä eheydestä, mutta sitä eheyttä, että meidän mielemme muuttuu ja ne kaikki haavat, ne, se rikkinäisyys, mitä me ollaan lapsuudesta saakka koettu ja mitä me ollaan koettu eri elämänvaiheessa jokainen meistä, niin sitä eheyttä me emme saa millään terapialla todellista eheyttä, vaan sillä, että me suostumme, niin kuin kulta puhdistetaan, koetellaan, sillä se eheys tulee. Raamatullisilla keinoilla. Ja sitten, jos meiltä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, niin hän antaa kaikille alttiisti viisautta, Jumalan viisautta. Me tarvitsemme Jumalan viisautta jokainen yksilönä ja seurakuntana. Ja me emme tarvitse ihmisviisautta seurakuntatyössä. Me tarvitsemme Jumalan viisautta. Ja sitten meidän tulee anoa uskossa, me ei saada epäillä sitä, joka epäilee on merenalon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Eli jos me ei uskota sitä, mitä me anotaan, niin me ei voida oikeasti niin kuin sisäistää ja saada sitä, jos me epäilemme ja epäusko valtaa sydämemme. Ja välillähän se epäusko tulee itse kunkin sydämeen, mutta siinäkin voidaan tehdä parannusta ja huutaa, Herra, minä uskon, auta epäuskona, niin kuin Raamatus on esimerkki. Ja sitten sanotaan näin voimakkaasti, että älköön sellainen ihminen luuko Herralta mitään saavansa, kaksimielinen mies, epävakainen kaikilla teillä. Ja tämä on Jumalan rakkautta. Ei Jumalalta voi saada asioita epäuskossa eikä sydämen vääryydessä, vaan sillä, että sä nöyryt rakastamaan Herraa totuudessa, niin silloin sä saat niitä asioita. Ja sitten katsotaan, se oli tossa. On yksi Raamatun kohta, niin sitten lopetetaan tähän. Ilmestyskirja 1. Kirjoita kirjaa, mitä näet, lähetä niille 7 seurakunnalle, Efesoon, Smyrnaan, Pergamoon, Tyatiraan, Sardeeseen, Filadelfiaan, Laodikeaan. Ja minä käännyin katsomaan, mikä ääni minulle puhui, ja kääntyessä minä näin 7 kultaista lampunjalkaa. 7 kultaista lampunjalkaa. Lampunjalkan keskellä ihmisen puan muotoisen pitkäliepeeseen viittaan puettu rinnan korkeudelta kultaisella vyöllä vyötetyn, ja hänen päänsä hiuksensa olivat valkoiset niin kuin valkoinen villa, niin kuin lumi, ja hänen silmänsä niin kuin tulen liekki. Tämä kultainen lampunjalka, niin se on se Jumalan seurakunta. Ja nyt me näemme tässä, että Jeesus, tässä olisi paljon opetusta, mutta tehdään semmoinen lyhyt versio, me ei voida pitkään enää puhua. Niin kultaisella vyöllä oli vyötetty Herra Jeesus. Jeesusta ei tarvi koetella eikä puhdistaa. Se, kun Jeesuksella oli kultainen vyö, niin häntä ei tarvi puhdistaa eikä koetella, kun hän on täydellinen, hän on puhdas. Hän on itse Jumala, Jumalan poika. Mutta se hänen hyvyytensä, se hänen rakkautensa, se taivaallinen rakkaus, se mitä hänen on, niin hän muuttaa meitä ja meidän sydämiämme niin, että me suostumme siihen kultan puhdistukseen, koetukseen. Me suostumme niihin ja sitä kautta me saamme uskossa kasvaa. Ei ole mitään, minkäänlaista muuta tietä uskossa kasvaa. Okei, mä voin lyhkäisesti sanoa muutaman ajatuksen ja sit voidaan lopettaa. Elikkä mä koen, tutkija koettelen, mä koen sitä, että Jeesus on uudistamassa seurakuntaa. Rakkauden ja totuuden kautta hän ennallistaa meidät, hän palauttaa meitä takaisin raamatulliseen elämään. Ei pelkästään niin, että hän palauttaa seurakunnan ykseyden, vaan hän palauttaa semmoisen rakkauden ja eheyden seurakunnan sisälle uskovien sydämiin. Me ollaan tällaisessa hajaannuksen ajassa, missä uskovien opit rikkoo pahasti ihmisiä. Taakotetaan erilaisilla opeilla, jotka on Jumalan sanasta. On erilaisia, on kirkkokuntia, on uskonsuuntia, sitten on niiden ulkopuolella ryhmiä, jotka kaikki taakottaa ja tuo erilaisia asioita ja huutaa vaahtoa. Ja monet uskovaiset, vilpittömät uskovat on rikottu jo maailmassa, ja sitten seurakunta rikkoo heidät lisää ja lyö lopulta murskaksi. Mutta nyt on tulossa se aika, että
Jumala ennallistaa sinut, joka rakastat totuutta. Kaikista niistä haavoista, mitä maailma on lyönyt sun sydämeen, kaikista niistä haavoista, mitä uskovaista on tehnyt sun sydämeen, Jumala haluaa, tiedät, se eheyttää ja parantaa sut hänen sanansa ja totuutensa kautta. Ja kun sä seuraat hänen sanansa totuutta, ja mä vielä kohta lopetan, mutta mä sanon, että minkä takia mulla on tämmöiset pelit ja vehkeet. Tästä on muutamia vuosia aikaa, tutkija koettele, kun olin rukouksessa, niin Jumalan henki sanoi, että seurakunta on hajannuksen tilassa ja erilaisissa opeissa. Ja Herra haluaa, että hänen kansansa näkee hänen sanansa totuuden. Näkee ja lukee sitä, koska Jumalan kansa lukee tänä päivänä kirjoja, hengellisiä kirjoja. Ei voi olla hyviä kirjoja, mutta on paljon huonoja kirjoja. Ja sinne perustaa uskonsa. Niin sen takia Herran henki sanoi mulle, Jumala sanoi, että hanki tämmöinen videotykki valkokankaat ja tee tällä tavalla, mitä mä oon tänään tehnyt ja näytä minun kansanlle Jumalan sanaa. Ja sen takia mulla on se, ja mä teen sen joka paikassa, on kokenut. Herra on aina sanonut, että tämä Jumalan sanan totuus on elävä, se on itse Kristus, niin se eheyttää meitä, kun me uskomme siihen. Se auttaa meitä uskossa kasvamaan. Ja jos joku kokee sitä, että on tullut niin paljon iskuja lyöntejä, että ei se mulle toimi, niin kyllä se vaan toimii. Ja yritän taas lopettaa, kun huono lopettamaan, mutta sanon vielä yhden asian. Minä tulin vuonna 1991, niin usko tuli minuun. Mä sain Jumalan armosta uudessa syntyä. Pelastuin. Alkoisti kodissa. Erittäin rikkinäinen. Käyttänyt aineita. Kuulin ääniä, vainoharhoja, kauheat pelkotilat, kauheat ahdistukset, ne aineet oli sekoittanut päätä. Niin tiedätkö, kun mä tulin uskoon ja mä näin, kuinka onnellisia uskovat oli, niin mä sanoin monta kertaa sydämessäni, että minä olen kirveellä veistetty. Että mä oon kuin kirveellä veistetty veistos, joka ei liiku eikä muutu. Ja tuska on kauhea. Ja sit kun meni seurakunta, oli kauhea tuska, se lisäsi sitä tuskaa. Kun sä oot niin kuin kirveellä veistetty siellä ja sä et pysty iloitsemaan se syyllisti minä kauheasti. Mä koin kauheita syyllisyyttä, kun oli iloisia siellä ja oli tälleen. Ja sitten Jumala johdatti vaimon, niin mä sanoin monta kertaa vaimolla käytiin nukkumaan. Hyvin katkerana, tää on mun osa. Mä oon kirveellä veistetty loppuun saakka. Et muut saa olla onnellisia, mutta en minä. Ja tiedätkö mitä? Mä uskoin vilpittömästi, että mä oon kirveellä veistetty, että mun sydän ei voi muuttua. Ne haavat oli niin syvät. Mä olin väärässä. Kiitos Herralle, mä olin väärässä. Ja jos joku kokee, joka kuuntelee tätä, että hän on se kirveellä veistetty, eikä hän voi muuttua, niin sä oot väärässä. Jumala voi sen tehdä, jos sä avaat sydämessä. Ja mä lyhkäisesti lopetan, mutta tiedätkö, mikä oli se toipuminen, joka aloitti toipumaan minut siitä suuresta rikkinäisyydestä ja siitä kirveellä veistetyn asemasta pois? Herran henki sanoi erässä kokouksessa, että sä oot katkera ja sä oot katkeroitunut näille uskoville. Siitä, kun sä oot tässä tilassa, että sä et pysty iloitsemaan, liikkumaan, elämään minussa, että sä oot tullut suuren katkeruuden valtaan. Ja Herran henki puhui lempeästi, että tee parannus. Ja mä rukoilen, että auta mua tekemään parannusta. Ja se oli semmoinen yksi avain, joka johti sitten monien muiden asioiden poispanemiseen, joka auttoi sillä tavalla, että se kirveellä veistetty patsas, niin se alkoi elämään. Se alkoi iloitsemaan. Ahdistukset ja vainoharhat ja ahdistukset alkoi väistymään pois, se alkoi tulee iloa sydämelle. Ja tämä on se, mitä Herra haluaa tehdä. Hän haluaa kansansa viedä iloon. Ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Kiitetään Herraa Jeesusta ja hänen vertansa ja hänen sovitustyötänsä ja hänen ihmeellistä armoa, hänen ihmeellistä rakkauttansa meitä kohtaan. Ja tämä on viimeinen asia, minkä sanon. Seurakuntaan pitää palautua Jeesuksen veri. Seurakuntaa pitää palautua Jeesuksen veri, ei niin, että sä vaan julistat evankeliumia Jeesuksen verestä jumalattomille. Sitä pitää tehdä. Me tarvitsemme Jeesuksen veren sanomaa. Me tarvitsemme sitä, että Jeesuksen veren kautta on kaikki voimassa, hänen ihmeellinen rakkautensa. Se jo hoitaa ja auttaa meitä.
Jeesuksen veri pitää palauttaa takaisin. Alkuseurakunta menestyi, niillä oli yksinkertainen usko. He julisti yksinkertaista Jeesuksen veren sanomaa ja Jumalan voima tuli. Ei ne ollut korkeasti koulutettuja, ei ne ollut kaunopuheisia. Ne puhuu sitä tavallista kieltä ja usko sydämen yksinkertaisuudessa Jumalaa. Jumalan voima tuli. Ja Jeesuksen veri ja Jeesus oli kaiken keskipiste. Olkaa väkevästi kaikki siunattuja ja en tiedä mitä... Miten tämä jatkuu? Thank you.